No kiitos itselle, sähän viet todella hyvin. Joo, sähän on oikein parkettien partaveitsi. No, niin. Katja, Camilla, Katja. Hei, Hei hei. mä oon tää Karin tyttöystävä. Aha. Saisinko mä tän seuraavan tanssin? Totta kai. Vaihdetaanko? Sopii. Mä luulin, että sä olisit kauhean vihainen mulle. No niin, mä olikin, mutta oon mä toisaalta myös jotenkin otettu, että te näette noin kauhean vaivan vaan mun takia. Mä halusin vaan, että sä voisit olla musta ylpeä. Nätisti haluttu. Oli kyllä hirveä duuni pitänyt treenit sulta salassa. No varmaan. Mut kuule. Lähettäisikö me tästä kotiin päin, että mäkin pääsisin vähän treenailemaan sun kanssa? Minkälaiset treenit sulla on mielessä? Hitaat. Selvä. Ikävä kyllä meidän täytyy poistua, mutta kiitoksia mukavista juhlista. Kiitos. Muista kertoa terveiseni Dalmanin papalle. Kerrotaan. Mä kehun teidän bileitä niin, että koko länsirannikko kihisee, kun ei ole paikalla. Hei hei. Kiitos. Joo, kiitos paljon. Oli tosi hauskaa. Kiitos. Kiitos. Oli oikein mukavaa. Kiitoksia. Oli tosi Hyvää kiva. jatkoa. Kiitos. Samoin sinulle. Kiitos. Kiitos. Hei hei. Samoin. Ja väkiväinen.